tulleita tähän ilmestyskirjaan, ja 20. luku avautuu tänään. Ja nyt tänään aiheena on kaksi pääaihetta, on siinä sitten joku sellaisia pieniä muitakin asioita, mutta pääaiheet on tuhatvuotinen valtakunta ja viimeinen tuomio. Ja monesti on puhuttu just tästä ennen kaikkea tuhatvuotisesta valtakunnasta, että tämä on yksi ilmestyskirjan ehkä sellaisista luvuista, josta on, mä sanon, että ehkä jonkinlaista vääntöä on mielipiteistä, mutta erilaisia ajatteluja ja tulkintoja. Ja niissä on hyvin erilaisia niin paljon, että osan saa mun mielestä laittaa ihan sivunkin, mutta niin kuin me ymmärrämme, että kukaan ei pysty täydellisesti näitä ilmestyskirjan asioita ymmärtämään eikä käsittää. Ne avautuu yleensä sitä mukaan, kun tapahtumat menevät eteenpäin. Mutta jos ei me ihan pikku nippeleihin, niin otetaan pääasiat, ja tänäänkin ajattelin ottaa pääasioita siitä, eli en me jokaista jaetta läheskään lävitse, vaan ihan pääasioita tuoda esille. Ja haluan sanoa, että vaikka olisi erilaisia näkökulmia, tulkintoja, ajatuksia näistä tuhatvuotisesta valtakunnasta ja mistä tahansa ilmestyskirjan, niin ei se kenenkään taivasosuutta vie, vaikka ajattelisi toisella tapaa. Joskus mennään ihan äärimmäisyyksiin, että sitten aletaan niin kuin toisten niskaan mennä. Jos nyt ajatellaan tuhatvuotista valtakunnasta hiukan eri lailla, niin ei se kenenkään taivasosuutta todellakaan vie. Mutta aluksi joten jakeen 6 tuolta tästä 20. luvusta. Autuaita ja pyhiä ovat ne, joilla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa, vaan he ovat Jumalan ja Kristuksen pappeja, hallitsevat hänen kanssaan 1000 vuotta. Mä otan nyt tämän ensin ja muutama ajatus tähän, kun sanotaan autuaita ja pyhiä. Siis on tällainen ylionnellisia ihmisiä, ja nämä pyhät tarkoittaa sitä, ei ole sellaisia, voi sanoa, että mitään pyhimyksiä, kuten joskus tuolla voi olla pyhimyksiäkin laitettu, että on tehty patsaita, pyhimyspatsaita, vaan on Jeesuksessa pyhiä, eli vanhurskautettu ja Jeesuksen veressä. Niin tällaiset on autuaita, eli ylionnellisia ja pyhiä, joilla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Ja silloin kun puhutaan, että on ensimmäinen ylösnousemus, niin täytyy olla myöskin toinen. Ja näihin palataan tässä tänä iltana myöhemmin, mutta sanotaan, että joka on ensimmäisessä ylösnousemuksessa, heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa. Ja mitähän tällä toisella kuolemalla ajatellaan nyt ja tarkoitetaan, niin joku voisi ajatella, että no, onko niin, että kun 2 kuolemaa, että täällä on joku jälleen syntyminen, että syntyy hevoseksi tai lehmäksi, sitä se ei todellakaan ole. Vaan toinen kuolema, se tulee myöskin teille esille, on iankaikkinen ero Jumalasta. Se on toinen kuolema. Se ei ole tämä kuolema, ensimmäinen kuolema, kun me täällä ajassa kuolemme, mutta toinen kuolema on iankaikkinen ero Jumalasta. Ja nyt kun puhutaan ne, jotka on ensimmäisessä ylösnousemuksessa, heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa. Eli on jotain ainutlaatuista, tällainen joukko, joka on ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Siihen palataan myöhemmin, mutta tässä mainitaan, että ne ovat sellaisia, jotka ovat Jumalan ja Jeesuksen pappeja ja hallitsevat hänen kanssaan 1000 vuotta. Eli tässä tulee jo vähän esille, mitä siellä tuhatvuotisessa valtakunnassa on. Eli he hallitsevat hänen kanssaan 1000 vuotta. Vanhan liiton profeetathan ennustivat, ja voimme lukea sieltä monesti ja monesta eri profeetankin kohdalta, että Israelille annettiin luvattu messiaaninen tällainen valtakunnan aika, joka tulee aikojen lopulla. Siellä ei mainita sitä nimellä tuhatvuotisena valtakuntana, siinä muulla nimityksellä, usein messiaanisena valtakuntana puhutaan. Tämä lupaus on annettu ensisijaisesti juutalaiselle kansalle, mutta myöskin muille. Tuhatvuotisen valtakunnan tulo on vastaus myöskin Isä meidän rukoukseen. Siinähän Jeesus opetti meitä rukoilemaan, tulkoon sinun valtakuntasi.
Ja tätä nimenomaan Jeesus tarkoitti, ja kun me rukoilemme, tulkoon sinun valtakuntasi, se on samalla odotusta sitä, että Jeesus tulee tänne maailmaan ja ottaa täydellisen hallintavallan pois saatanalta. Se on sitä rukousta. Aikamäärä 1000 vuotta ei esiinny missään muussa kuin ilmestyskirjassa ja tässä 20. luvussa, mutta kuitenkin 6 kertaa. Eli se ei ole mikään sellainen heitto, vaan se on todella 1000 vuotta. Vanhassa testamentissa on siis useita profetioita tästä aikakaudesta, jossa rauha ja vanhurskaus hallitsevat. Niihin palataan myöhemmin hiukan, minkälaista kuvaa muun muassa Jesaja antaa siitä 1000-vuotisesta valtakunnasta. Tätä myöskin Jeesuksen ajan juutalaiset odotti. Ja kun Jeesus tuli, tietysti ne eivät odottaneet, että se olisi puusepän poika ollut, mutta nekin, jotka uskoivat Jeesukseen, odotti, että Jeesuksen aikana hän ottaisi nyt sen kuninkuuden, perustaisi sen 1000-vuotisen valtakunnan ja ottaisi ikään kuin Rooman hallintavallalta Israelin pois. Ja toiseksi siksi hän Johanneksen ja Jaakobin äitikin pyysi, että pojat pääsisivät sinne hallintopaikoille. He ajattelivat, että Jeesus perustaa nyt jo sen 1000-vuotisen valtakunnan, mutta näin ei käynyt. Apostolien teot 1:6-7 kuvaa sitä 1000 valtakunnan odottamista. Miten juutalaiset odotti tätä 1000-vuotista valtakuntaa? Mä luen sen jakeen tästä. Silloin ne, jotka olivat koolla, kysyivät Jeesukselta, Herra, tänä aikana, kun sinä palautat ennalleen Israelin valtakunnan. Hän sanoi heille, ei teidän asianne ole tietää aikoja eikä hetkiä, jotka isä on oman valtansa nojalla asettanut. Oli siis halu saada selvyyttä, tälläkö ajalla. Ja opetuslapset tämän kysyivät, koska oli jo niin pitkälle menty, että Jeesus oli jo suorittanut ristin kuoleman, oli haudasta noussut ja oli luvannut antaa pyhän henkensä tähän meidän isän luokseen ja luvannut lähettää pyhän henkensä, niin opetuslapsille jäi kysymys, Herra, tälläkö ajalla? No Jeesus sanoi, että teidän aikanne tietää. Monet pettyivät Jeesukseen juuri ehkä sen takia, kun hän ei ollutkaan se, joka vapautti kansan, Israelin kansan, tältä Rooman alaisuudesta, eikä perustanut sitä ihanaa Messias-valtakuntaa. He eivät käsittäneet, että tämä aika, milloin Jeesus oli maan päällä, ei ollut vielä se aika, jolloin Jeesus näin tapahtui. Jeesus ottaa valtakunnan vaan tulevaisuudessa. No milloin sitten tämä 1000-vuotinen valtakunta alkaa? Joskus on sellaisiakin käsityksiä ollut, että sitä jo vietettäisiin. No kyllähän me nyt näemme, että ei se millään lailla 1000-vuotisen valtakunnan aikaa. Ei ole mitään rauhaa, ei ole mitään ihanuutta eikä mitään, että sen, siihen voidaan laittaa heti rastit kyllä. Mutta sanoisin, että 1000-vuotinen valtakunta alkaa heti pian, kun Jeesus saapuu enkeleinen ja 1000000 pyhinensä. Ja jos se näin on, kuten Juudaan kirja 14 jae sanoo, katso, Herra tulee 10,000 pyhiensä kanssa. Niin me ymmärrämme, että on täytynyt tapahtua jotain paljon ennen sitä. On täytynyt tapahtua, että seurakunta on jo ollut taivaallisissa. Eihän voi tulla alas ylhäältä, ellei ole ensi ylhäälle menty. Ja me ymmärrämme, että sen jälkeen, kun seurakunta on temmattu sinne taivaallisiin, tapahtuu, mitä on edellisissä luvuissa luettu. Siellä tulee antikristus, pedon valtakunta. Siellä pakotetaan ihmiset ottamaan pedon merkki käteensä tai otsaansa. Siellä on sotien melskettä, on taisteluja, on monenlaisia vitsauksia niin paljon, että vain 1/3 maailman väestöstä jää henkiin. Eli 2/3 tulee tuhoutumaan. On siis järkyttävät ajat, mutta seurakunta on taivaallisissa. Mutta heti kun tulee se päivä, että seurakunta tulee sieltä Jeesuksen kanssa, aika pian alkaa 1000-vuotinen valtakunta. Jeesuksen palatessa maan päälle hänen kanssaan ovat siis kaikki uskovat, eli pyhät, eli Uuden liiton seurakunta.
Ja sinä päivänä, kun Jeesus tulee, tapahtuu Sakarian kirjan 14. luvun 5. jakeen lupaus. Minun Jumalani tulee, kaikki pyhät ovat sinun kanssasi. Se on mahtava lupaus. Ja tapahtuu myöskin, mitä siinä edellisessä jakeessa sanotaan, Sakarian kirja 14. Hän saapuu siis Öljymäelle, kuten silloin, kun apostolit siinä olivat, apostolien ensimmäinen luku, kun Jeesus kohotettiin, pian vietetään helatorstaita, niin kun Jeesus kohotettiin taivaisiin. Me muistamme, kuinka opetuslapset siinä katselivat, niin enkelit sanoivat, mitä te katsotte ja ihmettelette. Tämä Jeesus, joka nyt kohotettiin teidän silmäinen nähden ylös taivaisiin, on tuleva samalla tavoin takaisin. Eli samalla tavoin. Ja se kuvaa sitä päivää, ei tempaamisen päivää, vaan sitä päivää, kun Jeesus tulee tänne pyhiensä kanssa. Ja silloin hän siis tapahtuu se, että hän saapuu Öljymäelle ja Sakarian kirja 14.4 toteutuu. Hänen jalkansa seisovat sinä päivänä Öljymäellä, joka on Jerusalemin edustalla. Se on se päivä, suuri päivä. Hän saapuu kuninkaana ja lopettaa Harmagedonin taistelut ja peto antikristuksen hirmuvallan. Toinen tessalonikalaiskirjeen toisessa luvussa jakeessa 8 Paavali sanoo, että Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa kirkkaudella tämän laittoman eli antikristuksen. Niin valtava on Jeesus. Ennen tuotvuotisen valtakunnan alkua kuitenkin on pieni tapahtuma, kun Jeesus tulee pyhiensä kanssa. Ja se on sellainen kuin kansojen tuomioistui. Sekin löytyy Raamatusta, vaikka se ei ole niin selkeästi. Se löytyy sieltä Matteuksen evankeliumin 25. luvusta. Ennen kuin tuotvuotisen valtakunta alkaa, niin siinä pidetään tällainen kansojen tuomioistuin, joka ei ole sama kuin viimeinen tuomio. Ja siksi joskus sekoitetaan näitä asioita ja saadaan hyvin vaikea tajuisen ajatuksen, että mitä siellä viimeisellä tuomioistuimella tapahtuu. Kun otetaan joskus nämä kansojen tuomioistuimen lausunnot. Siellä kansojen tuomioistuimet voit lukea 25 luku Matteuksen evankeliumia 31 jakeesta 40, kun siellä on kysymys Jeesuksen vähimmistä veljistä, eli juutalaisista. Ja siellä on muun muassa tullut, että mitä olette tehneet heille? Siellä on näinkin tullut selkeästi esille siellä, että oletteko huomioineet, käyneet katsomassa ja niin edespäin. Siinä 25 luvun kansojen tuomio on tässä Raamattu kansallekin oikein otsikoitu tämä jakeesta 31 eteenpäin. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessa ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä. On sellainen päivä. Ja hän erottaa ihmiset toisistaan niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Ja hän asettaa lampaat oikealle puolelle, vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoi oikealla puolella oleville, tulkaa tänne te isäni siunaamat, te saatte periä valtakunnan, joka on ollut valmistettuna teitä varten maailman perustamisesta asti. Huomaatteko, valtakunnan, tuhatvuotisen valtakunnan. Sillä minulla oli nälkä. Ja te annoitte minulle ruokaa, minun oli jano, ja te annoitte minulle juotavaa ja niin edespäin. Ja aina kysytään sitten, että milloin me olemme näin tehneet. Ja se on ne vähimmät veljet, eli juutalaiset. Ja sitten tulee toinen joukko, joka ei näin tehnyt. Ja joskus ajatellaan, että onko se näin kova se tuomioistuin sitten siellä viimeinen tuomio, jos emme ole tehneetkään näin, niin joudummeko kadotukseen. Mutta nyt on kysymys tuomioistuimesta, joka on kansojen kohdalla. Eli tuhatvuotisen valtakunnan asukkaita katsotaan tässä lävitse. Ei ole vielä viimeinen tuomio kyseessä, vaan tästä asukkaat katsotaan, ketkä ovat juutalaisia, siunanneet, ottaneet huomioon, koska juutalainen kansa joutuu viimeisinä päivinä, tulee sellainen, mistä Raamattu sanoo, Jaakobin ahdistus. Ja sitähän Raamattu puhuu. Se on nimenomaan Jaakobille vaikea paikka, Israelille, Jaakobin ahdistus. Eli tällainen tuomioistuin on, kun kuningas istuu siellä tuomioistuimelle,
Mutta tästä en halua sen enempää puhua, mutta mainitsen, että 1000-vuotisen valtakunnan asukkaat siis valikoituu niistä ihmisistä osittain, jotka elävät maan päällä, jotka suhtautuu juutalaisiin oikein. Ja tietysti niitä, jotka ovat Jeesukselle antautuneet viimeisinä vaikeina aikoina, siinä eikä ottaneet pedon merkkiä. Kansojen tuomion jälkeen sitten alkaa se 1000-vuotinen valtakunta, ja asukkaat ovat siis lihan ruumiissa. Ei ole mitään ylösnousseita siellä 1000-vuotisessa valtakunnassa, vaan on ihan tavallisia ihmisiä. Jatkuu elämä, he rakentavat taloja, viljelevät peltoja, he elävät tavallisen ihmisen elämää. Siellä tulee aivan selkeästi esille. Siksi maailmanloppu ei tule ainakaan vielä 1000 vuoteen, koska maapallolla eletään se 1000 vuotta. Entä uskovat ja seurakunta? Jotkut ajattelevat, että me olemme niitä asukkaita vai? Tai jotain tähän tyyliin. Ensimmäiseen ylösnousemukseen, kuten aiemmin luimme, päässeet pyhät ovat hänen kanssaan hallitsijoita. Kirjeissään seurakunnille, kun Jeesus lähettää enkelin kautta ne toisessa ja kolmannessa luvussa ilmestyskirjainta kirjeitä, mitä Jeesus lupasi voittajille? Että he saavat istua valtaistuimella ja hallita yhdessä hänen kanssaan. Pyhät ovat siis kanssa hallitsijoita Jeesuksen kanssa. Ilmestyskirja 5. luku ja 10. Sinä olet tehnyt heidät kuningaskunnaksi ja papeiksi meidän Jumalallemme. Seurakunnan lisäksi hallitsijoina ne märttyyrit, jotka tulevat uskoon siinä vihan aikana ja joutuvat antaa henkensä siellä, jonka peto Antikristus tappaa, niin he ovat myöskin siinä. Sen voimme lukea tästä 20. luvusta ja kestä 4. Minä näin valtaistuimia ja niille, jotka asettuivat istuimille, annettiin tuomiovalta. Minä näin myös niiden sielut, jotka olivat teloitettu Jeesuksen todistuksen ja Jumalan sanan tähden. Niiden, jotka eivät olleet kumartaneet petoa, eivätkä sen kuvaa, eivätkä ottaneet sen merkkiä otsaansa, eivätkä käteensä, he heräsivät eloon ja hallitsivat Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Aivan selkeästi. Märttyyri uskovat silloin Antikristuksen aikana, siis herätetään myöskin henkiin ja hallitsevat hänen kanssaan 1000 vuotta. Samoin juutalaisille opetuslapsille Jeesus lupasi, että he saavat hänen valtakunnassaan istua valtaistuimella hallita Israelin 12 heimoa. Luemme sieltä Luukkaan 22 luvusta 25 ja 30 jakeista. Voi lukea tämän. Se osa Israelin kansasta myöskin, joka kääntyy Jumalan puoleen, siinä vihan aikana saa myöskin olla hallitsemassa siellä. Hosean kirjan 3. luku ja 5 tuo esille, mitä siinä lopun aikana Israelin kansan kohdalla tapahtuu. Sen jälkeen israelaiset kääntyvät ja etsivät Herraa, Jumalaansa ja Daavidia kuningastaan. Vavisten he lähestyvät Herraa ja hänen hyvyyttään päivien lopulla. Eli se on juutalaisille sellainen päivä, kun ne joutuvat suureen Jaakobin ahdistukseen. Apua ei tule idästä eikä lännestä, mutta se tulee ylhäältä. Jeesus ja Jumala puuttuu silloin siinä vaikeimmissa tilanteissa ja siellä tulee monenlaisia Jumalan ihmeitä tapahtumaan. Kaikki tämä hallinta, mitä on puhuttu ja luvattu meille, tapahtuu 1000-vuotisessa valtakunnassa, koska iankaikkisuudessa, kun luodaan uudet taivaat ja uudet maat, ei enää hallita, vaan siellä ovat ainoastaan kaikki pyhät. Mutta 1000-vuotisessa valtakunnassa ovat uskovat hallitsijoina. Missä 1000-vuotinen valtakunta tulee sitten olemaan, siihen tuli jo vastauskin maan päällä. Siellä ilmestyskirja 5.10 sanotaan, sinä olet tehnyt heidät kuningaskunnaksi ja papeiksi meidän Jumalallemme, ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Millainen on sitten 1000-vuotinen valtakunta? Mennään hieman siihen. Jeesus on siinä kuningas ja hallitsija, ja uskovat saavat hänen kanssaan kanssa hallita. Silloin saatana on sidottu.
Saatanan sitominen merkitsee, että hän ei voi enää villitä eikä kiusata ihmisiä samalla lailla kuin nyt. Mutta huomakkaa, vain sidottu ja tuhanneksi vuodeksi. Syntiä esiintyy siksi, että siellä on ihmisiä vielä lihana ruumiissa ja perisynti on, joka on voimakkaasti, vaikka saatanaan sidottuna, niin ei ole täydellisiä ne ihmiset, jotka elävät 1000-vuotisessa valtakunnassa, koska sekin tulee esille. Täällä ensimmäinen-kolmas jae luetaan nyt tästä 20-luvusta näin. Sitten minä näin enkelin tulevan alas taivaasta kädessään syvyyden avain ja suuret kahleet. Hän otti kiinni lohikäärmeen, sen vanhan käärmeen, joka on paholainen ja saatana, sitoi sen 1000 vuodeksi ja heitti sen syvyyteen, jonka hän sulki ja lukitsi sinetillä lohikäärmeen jäljestä, ettei se enää eksyttäisi kansoja, kunnes ne 1000 vuotta ovat kuluneet loppuun. Eli 1000 vuodeksi vihollinen sidotaan sinne. Tässä 1000-vuotisessa valtakunnassa on rauhan aika. Sitähän ihmiset on kauan toivoneet ja rukoilleet. Ja tänäkin päivänä, oli ihminen uskossa tai ei, niin usein on suurimpia toivomuksia se, voi kumpa ihmiskunnan keskellä olisi rauhan aika, eikä olisi sotia ja niin edespäin. Ja se on ihanaa rukous sinänsä. Mutta sen me ymmärrämme Jumalan sanasta, että täydellistä rauhaa ei tule ennen kuin rauhan ruhtinas astuu tänne maailmaan. Aina on sotia siihen asti ja vielä tulee valtavat sodat oleen, mutta 1000-vuotinen valtakunta on rauhan aikaa. Maailmassa ei ole nyt pysyvää rauhaa, mutta silloin Jeesus hallitsee ja silloin jopa tulee esille vanhassa testamentissa, että rauhan ruhtinas kun ottanut vallan, niin jopa aseetkin poistetaan. Jesajan kirjan 2. luku kertoo hyvin paljon, minkälainen on 1000-vuotinen valtakunta. Luen sitten alusta muutama jakeen. Sana Juudasta ja Jerusalemista Jesajan Aamotsin pojan näky. Päivien lopulla Herran temppelin vuori seisova lujana, ylimpänä vuorista, korkeimpana kukkuloista, ja kaikki kansat virtaavat sinne. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle Jaakobin Jumalan huoneeseen, että hän opettaisi meille teiteen ja että me vaeltaisimme hänen polkujaan, sillä Sionista lähtee opetus, Jerusalemista Herran sana. Hän ratkaisee kansakuntien riidat, jakaa oikeutta monille kansoille, miekat taotaan aurain teriksi ja keiheet vesureiksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan. On mahtavaa aikaa, vaikka se ei ole täydellistä aikaa, niin tämä on mahtavaa aikaa. Aseetkin poistetaan, niistä tehdään työkaluja, ei kansa enää toisia vastaan, eikä sotien melskeitä, eikä pelata. Vie Jesajan kirjan 9. luku 4 sanoo, kaikki taistelun melskeissä kuulutetut sotasaappaat ja veren tahrimat vaatteet poltetaan, ne joutuvat tulen ruuaksi. Näin on tapahtuva. Ehkä ihanin kuvaus kuitenkin löytyy 1000-vuotisesta valtakunnasta Jesajan 11. luvusta. Se on otsikoitu Messias ja hänen valtakuntansa. Luen 6. jakeesta eteenpäin. Ja kuunnelkaa, kuinka ihanaa on 1000-vuotisessa valtakunnassakin, vaikka se ei ole vielä taivasta, niin kuinka ihanaa olla. Silloin susi asuu karitsan kanssa ja panteri makaa vohlan vieressä. Vasikka, nuori leijona ja syöttöhärkkä kulkevat yhdessä ja pieni poika paimentaa niitä. Lehmä ja karhu käyvät samalla laitumella, niiden vasikat ja pennut makaavat vierekkäin. Leijona syö rehua kuin härkkä, imeväinen leikkii kopran kolon luona ja vieroitettu lapsi kurottaa kätensä kyyn onkaloon. Missään minun pyhällä vuorellani ei tehdä pahaa eikä vahinkoa, sillä maa on täynnä Herran tuntemista, niin kuin vedet peittävät meren. Sinä päivänä sanoo Iisan juurivesa kansojen viirinä, kansat etsivät häntä ja hänen asumuksensa on täynnä kunniaa. On aika ihmeellistä aikaa. Se on vähän niin kuin paratiisimaista olotilaa.
Ja se onkin samantyyppistä. Ja palataan myöskin ihmisen iässä jälleen erikoiseen aikaan. Me palataan silloin patriarkkojen aikaan. Se voi lukea Jesajan 65 luvussa ja kestä 20. Ei siellä ole enää lasta, joka ei eläisi vain muutaman päivän. Ei vanhusta, joka ei täyttäisi päiviensä määrää, sillä nuorin kuolee 100-vuotiaana ja vasta 100-vuotiaana synnintekijä joutuu kiroukseen. Eli huomaamme, kuolemaa on ja syntiäkin on, mutta ei samalla tavalla kuin nyt. Se ei ole siis taivasta, se on 1000-vuotista valtakuntaa, mutta nuorinkin kuolee 100-vuotiaana. Ja sitten vielä 23 jaa. Eivätkä synnytä lapsia äkkikuoleman omiksi. Se on jotain paratiisimaista olotilaa. Se on jotakin sellaista, mitä voimme vain haaveilla. Jota vielä lyhyen loppuvedon, yhteenvedon tästä 1000-vuotisesta Messias-valtakunnasta, ennen kuin menneen eteenpäin. Silloin saatana on sidottu 1000 vuodeksi. Ja se on rauhan valtakuntaa, ei ole kapinaa, ei ole taisteluja. Israel on kaikkien kansojen keskus, Jerusalem on koko maailman pääkaupunki ja palvontakeskus. Ihmiset menevät sinne aina suurina juhlina sinne Israeliin viettämään näitä ihania juhlia. Jumalan lupaukset Israelille toteutuvat kirjaimellisesti, mitä vanhassa testamentissa on luvattu, ne maa-alueet ynnä muut. Sitten maa puhdistetaan saasteista ja on hedelmällinen ja tuottaa runsaasti satoa. On oleva vain ja ainoastaan yksi usko ja uskonto. Ei mitään muuta kuin taivaallista Isää Jeesusta palvotaan. Ei ole mitään muuta uskontoa. On oleva valtakunnassa täydellinen hyvinvointi. Ei tarvitse näin sosiaalitoimistoja, ei tällaisia avustuksia. Kaikilla on hyvin. Paratiisimainen olotila, mutta kuitenkin, vaikka ikäkin on sillä, että ihminen voi elää monta sataa vuotta ja vallan 100-vuotiaana kuolee nuori, niin kuitenkin siellä on synti vielä mukana. Ja toisaalta maapallon väkiluku kasvaa valtavasti. Se on tuhoutunut yhteen kolmanteen osaan kaikkien sotien Jumalan vitsauksien aikana, mutta väkiluku kasvaa 1000 vuoden aikana valtavasti, koska nuorinkin kuolee 100-vuotiaana. Me ymmärrämme, että paljon tulee ihmisiä lisää. Jumalan sanaa julistetaan ja opetetaan joka puolella. On se mahtava aika. Mutta sitten tapahtuu vielä jotain tämän jälkeen. Siihen palataan tauon jälkeen. Tässä on pari laulua. Me mentiin tämä 1000-vuotinen valtakunta lävitse. Sitten tulee se pieni hetki, kun saatana päästetäänkin siteistä. Ja mitä tapahtuu, siitä voimme lukea seuraavassa. Haluan tuohon hiukan vielä tuoda esille tähän 1000-vuotisen valtakuntaan, ettei jää kellekään sellaista ajatusta, että ketä missä uskovat pyhät siis ovat, ne hallitsevat, ja sitä ei ole sanottu, hallitsevatko ne taivaasta käsin vai ovatko maan päällä. Maan päällä ainakin tullaan, koska siellä tuhansine pyhinensä tullaan maan päälle. Mutta jokaisella uudesti syntyneellä ihmisellä, joka on siinä ensimmäisessä ylösnousemuksessa ollut, ei ole enää mitään pelkoa langeta syntiin. Ne ovat siis täydellisiä. Ainoastaan 1000-vuotisen valtakunnan asukkaat ovat vielä, ne sanotaan, lihassa ja veressä. Ne eivät ole vielä ylösnousemusta kokeneet, vaan ne ovat ne, jotka jäävät, siis silloin kun Jeesus tulee pyhien kanssa, elävät täällä. Osa heistä pääsee 1000-vuotisen valtakuntaan asumaan. Se on sellainen väliasumusvaihe, jonka jälkeen sitten, kun 1000 vuotta on loppunut, me huomaamme täällä jakessa 7, kun ne 1000 vuotta ovat kuluneet loppuun, päästetään saatana vankeudestaan. Eikö erikoista? Vähäksi aikaa. 3. jae sanoo, kun ne 1000 vuotta ovat kuluneet loppuun, tämän jälkeen se on päästettävä irti vähäksi aikaa. Jos kysytään, no miksi? Miksi Jumala tekee tämmöistä? Onko Jumala kuin leikintekijä, kun se sitoo saatana ja taas päästään irti ja näin edespäin? Mikä siinä Jumalan ajatus? No yksi ajatus on varmasti se,
että tuhatvuotisena valtakunnan aikana syntyy ties kuinka paljon ihmisiä. Ja heillä on tietty tehtävä valinta sen jälkeen, kun saatana päästetään jälleen irti. Haluaako ne sydämestään palvella Jeesusta Jumalaa vai saatana? He joutuvat myöskin tekemään valinnan. Ja sitten joutuu kovella koetuksella tässä sanotaan päästöjä jälleen vapaaksi saatana, lähtee villitsemään kansoja ja saa paljon seuraajia. Ei siis kaikkia, mutta saa paljon. Jumalan täytyy siis koetella ihmiset sen jälkeen. Kyllähän me tiedämme tänäkin aikana, jos teillä ei olisi, jos saatana olisi sidottu, niin eihän teillä tapahtuisi sellaisia tekoja, mitä me nyt luemme lehtien palstolta. Ne on kaikki pimeyden voimien tekoja, mitä ne ovat. Ihminen ilman niitä olisi toisenlainen, mutta Jumala päästää irti näin. Hän lähtee eksyttämään maan neljältä kulmalla asuvia kansoja, kookia ja maakookia, kootakseen ne sotaan ja joukkojaan paljon kuin liekan meren rannalla. Eli näemme, että heti alkaa sodat jälleen, kun tämä villitsijä pääsee. En tiedä, äkkiä tehdään sota-aseitakin, kun kaikki oli tuhottu. Jälleen tulee se hetki. Ja sanotaan, saatanan vilitsemät ihmiset lähtevät hyökkäämään Jerusalemiin ja siellä olevien pyhien pyhivaltajan kimppuun. Siis hetkeksi saa tällaisen mahdollisuuden. Ne nousevat yli koko maan ja piirittävät pyhien leirin, sanotaan jakeessa 9. Ja sitten rakastetun kaupungin, mutta taivaasta lankeaa tuli ja tuhoaa ne. Eli pieni hetki päästetään saatana irti, että Jumala näkee, ketkä haluaa häntä seurata ja ketkä ei. Sitten päästetään sellainen lankea tuli taivaasta ja tuhoaa ne. Ja 10 sanoo, paholainen niiden eksyttäjä heitetään siihen tuli ja rikki järveen, jossa myös peto ja väärä profeetta ovat. Ja niitä piinataan yötä päivää aina ja ikuisesti. Silloin lopullisesti otetaan tämä paholainen kiinni ja heitetään sinne, missä jo antikristus ja peto on. Se ei ole siis viimeinen tuomio jo vielä ollut, mutta se ovat siellä kadotuksessa. Ja kuolemakin kukistetaan lopullisesti, sanotaan, tuhatvuotisen valtakunnan jälkeen. Ja tämän tapahtuman on lyhyt hetki, jolloin päästetään vähäksi aikaa tämä paholainen tänne riehumaan ja villitsemään kansoja. Sen jälkeen alkaa viimeinen tuomio. Ja se on varmaan sellainen hetki, että jos täällä niin kova naamo, että polvet ei koskaan tutise, niin mä sanon, että siellä tutisee jokaisen polvi, joka ei ole Jeesuksen oma. Se on sellainen paikka. Ja täällä on paljon ihmisiä, jotka ei koskaan joutunut teoistansa tuomion eteen. Ei ole saatu kiinni, ei ole saatu riittäviä todisteita tai löytynyt syytteitä, mutta tiedättekö, sellainen päivä tulee. Ihminen on kaikkien tekojensa takia Jumalan edessä. Luetaan nämä jakeet 11 ja 12. Minä näin suuren valkoisen valtaistuimen ja siellä istuvan. Hänen kasvojaan pakenivat taivas ja maa, eikä niille löytynyt sijaa. Näin myös kuolleet, suuret ja pienet, seisomassa valtaistuimen edessä. Ja kirjat avattiin. Avattiin vielä yksi kirja, elämän kirja. Ja kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu tekojensa mukaan. Jumala itse saapuu viimeiselle tuomiolle. Pienet ja suuret, sanotaan. Siellä oli pieni koolta, mutta oli muullakin tavalla pieniä ja suuria ihmisiä. Kaikki tulevat sinne seisomaan valtaistuimen eteen. On se aikamoinen päivä. Filippiläiskirje, toinen luku, jotain Paavali kuvaa siitä 9. jakeesta eteenpäin. Sen tähden Jumala onkin korottanut hänet, eli Jeesuksen, korkealle ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että jokaisen polven on notkistuttava Jeesuksen nimeen, niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla, ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Tulee siis valtava päivä. Jokainen kieli tunnustaa Jumalan edessä. Siellä on sellainen päivä, että avataan kirjat.
Joskus otan taivaassa aikamoiset tallennuslaitteet, kuulkaa. Siellä meidän jokaisen elämän kaikki teot talletettu. Jos nykyään tuolla liikenteessäkin ajat, et aja sääntöjen mukaan, niin voi olla, että siellä jossakin kohtaa sä oot päässyt johonkin tallennuskameraan, että sä oot tehnyt pienen rikoksen. Tiedätkö, täällä vain pieniä pätkiä, missä niitä on, mutta taivaassa meidän koko elämäämme tarkkaillaan. Vaikka oltaisiin pimeydessä tai pimeässä huoneessa, niin taivaassa nähdään kaikki. Tulee vielä päivä päivien joukossa, koko maailman kaikkeudessa. Jokainen ihminen, joka on syntynyt tähän maailmaan, polvistuu Jumalan edessä ja tunnustaa, että Jeesus on elävän Jumalan poika. Tulee myöskin suuri tilinteon päivä. Ennen kuin puhutaan enempää tästä viimeisestä tuomiosta, pysähdytään hetkeksi seuraavaan tekstiin vielä. Tuohon jakeeseen 6, mitä luinkin jo. Autuaita ja pyhiä ovat ne, joilla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa. Ja sanon myöskin sen lisäksi, autua se, joka on ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heidän ei tarvitse seisoa viimeisellä tuomiolla. Ajatelkaa, mikä ihan asia. Ei tarvitse olla siellä Jumalan edessä viimeisellä tuomiolla. Jos on siis ensimmäinen ylösnousemus, on toinenkin. On siis kaksi ylösnousemusta. Jeesus itse puhuu siellä Johanneksen evankeliumin 5. luvussa, jakeessa 28 ja 29 näin. Älkää ihmetelkö tätä, sillä hetki tulee, jolloin kaikki, jotka haudoissa ovat, kuulevat hänen äänensä ja tulevat esiin. Ne, jotka ovat hyvää tehneet elämän ylösnousemukseen, mutta ne, jotka ovat pahaa tehneet tuomion ylösnousemukseen. Siis kaksi ylösnousemusta on. On elämän ylösnousemus ja on tuomion ylösnousemus. Ja siellä tuomion ylösnousemuksen ihmiset ovat siellä viimeisellä tuomiolla. Apostoli Paavali mainitsee siellä 24. luvussa apostolien tekoa 15 jae näin. Minä pidän sen toivon Jumalaa, että on oleva ylösnousemus, jota nämä itsekin odottavat sekä vanhurskaiden että väärintekijöiden. Jälleen huomaamme kaksi erilaista ylösnousemusta. Vanhurskaiden ja väärintekijöiden. Ensimmäinen ylösnousemus, eli vanhurskaiden ylösnousemus, Jeesukseen uskovien ylösnousemus, pääsevät siis elämän ylösnousemukseen. Ja toinen ylösnousemus, eli väärintekijöiden ylösnousemus, kaikki ne, jotka eivät ole ottaneet Jeesusta Jumalan armoa vastaan, joutuu tuomion ylösnousemukseen. Se on siis näin yksinkertainen asia. Danielin kirjan 12 luku ja 2 sanoo näinkin. Enkeliruhtinas Mikael toi esille, kuinka monet maan tomussa nukkuvista heräävät, toiset iankaikkiseen elämään, toiset häpeän ja iankaikkiseen kauhuun. Jälleen huomaamme eron. Iankaikkiseen elämään, iankaikkiseen kauhuun. Ensimmäinen ylösnousemus. Siinä on kaikki ne, joiden nimet ovat elämän kirjassa. Siksi se on niin tärkeä kirja, se elämän kirja, että siellä saadaan meidän nimemme. Kyllähän ihminen tykkää, että joskus on monissa lehtien palstoilla kaikilla on nimiä kirkon kirjoissa. Nekin varmaan on hienoja asioita, mutta ratkaisevaa on se, löytyykö taivaasta olevasta elämän kirjasta meidän nimemme. Jos elämän kirjasta löytyy nimi, olemme ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Se on niin yksinkertaista. Ensimmäiseen ylösnousemukseen pääsevät siis kaikki Jeesukseen uskovat. Ja ne eivät koskaan enää sairasta, ei tunne kipua eikä särkyä, ja kaikki entinen pyyhitään pois, ja Jumala luo kaiken uudeksi. Johannes sanoo näin 11.25. Jeesus sanoi hänelle, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut, eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Ja tällä tarkoitetaan sitä toista kuolemaa. Ei ikinä joudu maistamaan kuolemaa, joka uskoo Jeesukseen. Niille, jotka pääsevät osalliseksi ensimmäisestä ylösnousemuksesta,
He hallitsevat Jeesuksen kanssa ne 1000 vuotta. He ovat jo silloin täydellisiä. He ovat myöskin sellaisia, jotka eivät joudu viimeiselle tuomiolle, vaan ne ovat käyneet jo Kristuksen tuomioistuimen edessä. Ja se on toisenlainen tuomioistuin kuin tämä viimeinen tuomioistuin. Paavali puhuu tästä Kristuksen tuomioistuimesta siellä 2. Korinttolaiskirjeen 2. luvussa jakeessa 10. Sillä meidän kaikkien, sehän kirjoittaa siis seurakunnalle, meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä hän ruumiissaan ollessaan on tehnyt hyvää tai pahaa. Ja tässä silti vaikka puhutaan saa sen mukaan hyvää tai pahaa, ei ole kysymys taivaaseen menosta tai kadotukseen menosta. On siis uskovien tuomioistuimesta. Ja alkukielessä tässä käytetään tuomioistuimessa nimeä Bema, joka merkitsee palkintotuomioistuinta. Eli siellä kun puhutaan, että palkitaan, niin nyt on kysymys siitä. Taivaan ovet aukenee sen tähden, ei palkkion tähden, vaan minkä tähden. Se aukeaa sen tähden, että sä oot Jumalan lapsi. Se perintö tulee siinä, että sä oot taivaallisen isän lapsi. Sä oot perillinen, silloin taivaitten perillinen. Mutta palkka tulee tekojen mukaan. Toinen voi kuulua loistaa enemmän kuin toinen. Ja tässä tuomioistuimessa ei siis tuomita ketään kadotukseen, vaan jokaisen uskovan elämä tuodaan esille ja käydään lävitse, mitä hän on uskossa ollessaan tehnyt. Ja tästä Paavali puhuu hyvin selkeästi 1. Korinttolaiskirje 3:13-15 näin. Itse kunkin työ tulee näkyviin. Se tuo ilmi se päivä, joka ilmestyy tulessa, ja tuli koettele, millainen kunkin työ on. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, hän saa palkan. Jos jonkun työ palaa, hän kärsii vahingon. Itse hän kuitenkin pelastuu ikään kuin tulen läpi. Ja mitä Paavali haluaa tällä kuvata? Hän puhuu siinä edellä olevasta on yksi ainoa kestävä perustus, ja se on Jeesus Kristus. Ja kaikki muu, mihin me voidaan rakentaa, palaa tyhjäksi. Ja silloin meidän elämässä me ei jää ikään kuin mitään ansio tai palkkaa, mutta pelastumme ikään kuin tule lävitse siksi, koska Kristuksen sovitustyö riittää jokaiselle pelastukseen. Se riittää. Teoilla ei pelastuta eikä saada taivaallista osuutta, vaan se Kristuksen sovitustyö riittää jokaiselle pelastukseen. Emme voi tekojen kautta siis ansaita pelastusta, mutta palkkio tulee. Jos meidän uskon ratkaisun olemme tehneet ja muuten elämme vaan laakereilla emmekä tee mitään tällä uskon elämällä, niin meidän elämämme työt, kaikki ne palaa poroksi eikä jää mitään. Mutta sielu pelastuu sen Jeesuksen sovitustyön tähden, jos me pysymme Jeesuksessa. Jeesus on ainoa elämän todellinen perusta. Ja siksi mä sanon, että jokainen, joka tekee Jeesukselle täällä jotakin, näkee vaivaa ja tuskaa jotakin Jumalan valtakunnan työn tähden, ei jää palkkaansa vailla. Huomaa, ei jää palkkaansa vailla. Siis palkka maksetaan. Ensinnäkin työn mukaan, mutta ennen kaikkea uskollisuuden mukaan. Raamattu puhuu siellä, uskolliset palkitaan. Jeesus on antanut meille jokaiselle ja antaa jokaiselle oman työtehtävän, työnäyn. Omat vastuualueet, joillekin 1 leiviskä, jollekin 5 leiviskä ja niin edespäin. Ja se, miten me olemme siinä uskollisia, sen mukaan meidät palkitaan. Miten uskollinen sä oot sille tehtävälle, minkä Jumala sulle antaa, sen mukaan se palkinto tulee. Jos me olemme sellaisia uskottomia, niin kaikki palaa tyhjäksi, mutta sielu pelastuu ikään kuin tulen lävitse. No teillä ensimmäistä ylösnousemusta, siis ensimmäisessä ylösnousemuksessa olevat pyhät eivät joudu viimeiselle tuomiolle, vaan on käynyt Kristuksen tuomioistuimen edessä. Ja siksi se on aika mahtava asia olla ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Toinen ylösnousemus, eli kaikki muut. Eli ne, jotka eivät ole ensimmäisessä ylösnousemuksessa, on automaattisesti toisessa. Ei ole mitään muuta kuin 2 ylösnousemusta. Ja se tapahtuu vasta 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen.
Huom, tämä ensimmäinen ylösnousemus, se tapahtuu, kun seurakunta nousee pilviin. Jeesusta vastaan mennään taivaallisiin. Siellä on se Kristuksen tuomioistuimen heti meillä. Ja vaikka meidän teot olisikin täysin tyhjää, palkinto tulee, mutta tiedätkö, kaikki pyyhitään muuten pois. Siellä ei enää meitä tuoda sillä, että meidän kaikki pahat tekomme retosteltaisiin ja näytettäisiin kaikkien nähtäville. Ei, no Jeesuksen veressä on saatu kaikki anteeksi. Niitä ei enää siellä muistella. Mutta toisen ylösnousemuksen ihmiset joutuvat olemaan 1000-vuotisen valtakuntaan asti. Missä? Raamattu puhunut Tuonelassa. Ne on siellä, missä rikas mieskin oli, siellä Luukas 16, muistatteko, rikas mies, mitäs hän teki, heräsi siellä, hän nosti, kuoli ja nosti silmänsä Tuonelassa vaivoissa ollessa. Siis jokainen ihminen jo, joka on kuollut ilman Jeesusta, on tänä päivänä Tuonelassa ja vaivoissa. Se on vähän niin kuin ajattelemme, että täällä on tehnyt ison rikoksen. Sä oot jo pidätyssellissä, vaikka sun tuomio ei ole vielä tullut, koska sä odotat sitä, että se tulee se päivä, jolloin sä joudut oikeusistuimen eteen. Mutta silti sä oot jo pidätyssellissä. Näin on jokainen ihminen, joka on kuollut ilman Jeesusta. Hän on ikään kuin pidätyssellissä odottamassa viimeistä tuomioa. Ja sinne joutuvat jokainen, joka ei ole uskossa. Mutta entäs uskovat sitten? Missä uskovat pyhät ovat tällä hetkellä? Kun sanotaan, että ne on mennyt taivaallisiin ja niinhän ne tavallaan onkin, ne on välitilassa. Ne ei ole vielä siellä Jumalan taivaassa, mutta Paavali antaa jotain ymmärrystä siitä. Hän oli näkyjen ja ilmestysten mies ja hän sanoo, hänet vietiin kolmanteen taivaaseen. Siellä toinen korintolaiskirja 12. Ajatelkaa, minkälaista olisi käydä kolmannessa taivaassa. Hän myös sanoo, että hänet temmattiin paratiisiin. Ja se on paratiisi, missä uskovat pyhät on. Siellä kun Jeesus oli ristillä ja siellä oli kaksi miestä hänen kanssaan, toinen pilkkasi, toinen sanoi Jeesukselle, että muista minua, kun menet valtakuntaansi. Mitä Jeesus sanoi? Totisesti sinä tänä päivänä minun kanssani paratiisissa. Sinne paratiisiin pyhät viedään. Se on ikään kuin kolmas taivas ja ne odottavat sitä pääsyä Jeesuksen luokse. Jokainen uudesti syntynyt ihminen, joka on täältä jo kuollut, hän on paratiisissa, ihanassa olotilassa, odottaa Jeesusta siellä ja meitä muita pyhiä sinne hääjuhlaan. Se on ihana olotila jo paratiisi. Se ei ole tuskaa eikä kipua. Se on ihan oikein sanoa, että nyt on vaivat poissa. No jokaiselta Jeesuksen omalta vaivat poissa. Mutta on turha sanoa sellaiselle ihmiselle, joka on julki jumalaton eikä tehnyt parannusta, että hän pääsee rauhaan lepäämään. Se on kaikkea muuta. Se on valetta. Suurimmat valheet sanotaan haudalla. Mutta jokainen tekee Jumalan edessä ne valinnat. Ja Jumala tietää jokaisen kohtalon. Me emme tiedä. Siellähän voi moni tehdä vielä ristin ryövärin tavoin. Viimeisillä hetkillä kääntää elämänsä Jumalan puoleen. Muut kuolleet eivät heränneet eloon ennen kuin ne 1000 vuotta olivat kuuneet loppu. Eli 1000 vuoden loputtua on viimeinen tuomio. Ja sanotaan tässä jakeessa 15. Ja jos jonkun nimeä ei löytynyt elämän kirjaan kirjoitettuna, hänet heitettiin tuliseen järveen. Siis se on ratkaiseva, se elämän kirja, löytyykö sieltä nimi. Niin kallis arvoni, ja milloin se nimi sinne elämän kirjaan oikein menee? No jotkut on sanonut näinkin, että jo maailman perustamisesta jokaisen ihmisen nimi olisi kirjoitettu elämän kirjaan. Mutta sinä hetkenä, kun hän kuolee ilman Jeesusta, se nimi pyyhitään pois elämän kirjasta. Se voi olla näinkin. Toinen vaihtoehto on se, että elämän kirjan nimi tulee silloin, kun ihminen antaa elämänsä Jeesukselle ja Jeesus kirjoittaa sen omalla verellänsä sinne. Se voi olla kumpi vaan. Mutta joka tapauksessa ratkaisevaa on se, löytyykö nimi elämän kirjasta. Jos ei löydy, heitetään tuliseen järveen. Mikä tämä tulinen järvi ja tuomio on?
Se on iankaikkinen ero Jumalasta. Se on se toinen kuolema. Se on kadotus. Tuomittavina ovat myöskin langenneet enkelit. Siellä Juudan kirjan 6 sanoo, myös ne enkelit, jotka eivät pitäneet kiinni valta-asemastaan, vaan jättivät oman asuinsijansa, hän pani pimeyteen ikuisissa kahleissa säilytettäväksi suurta tuomion päivää varten. Joku on sanonutkin, että onko vielä pelkoa, että enkelit lankeisi taivaassa. Joku on sanonut, että ei. Miksei? Siksi, kun on olemassa kadotus. Silloin, kun enkelit olivat ennen enkelin lankeemusta, ei vielä ollut kadotusta. Se kadotus luotiin oikeastaan langenneita enkeleitä varten. Mutta ihminen on lähtenyt sille linjalle, että on lähtenyt palvomaan paholaista, niin myöskin hän voi joutua sinne. Nyt kun enkelit tietää, että on olemassa kadotus, ei ole enkelimaailmassa enää pelkoa siitä, että lankeisivat. Mutta ne langenneet enkelit joutuvat myöskin sinne, jossa on peto, antikristus, väärä profeetta. Sinne heitetään myöskin kuolema ja tuonela. Sekä jokainen ihminen, jonka nimeä ei löydy elämän kirjasta. Vielä luen tästä jakeet 12. Avattiin toinen kirja, joka on elämän kirja, ja kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin on kirjoitettu tekojen mukaan. Huomaamme, että ihminen, joka on ilman Jeesusta, hänen kaikki teot paljastetaan. Se on järkyttävä asia. Uskovien teot ei tarvitse siellä, vain palkitaan, vaikka se palaa poroksi. Niitä ei enää meidän pahoja tekojamme avata kaikkien nähtäviksi, koska ne on heitetty meren syvyyteen, tiedätkö? Jeesus on jo antanut ne anteeksi. Mutta ihmiset, jotka eivät usko Jeesukseen, ajattele, sieltä elämän kirjasta paljastuu kaikki kauheudet, mitä on tehty. Kaikki elämänteot paljastetaan. Mutta ajatelkaa, kuinka suuri asia on, että on saanut löytää Jeesuksen elämänsä, saanut pelastua, saanut tulla päivä päivien joukossa, jolloin se nimi on laitettu sinne elämän kirjaan. Ja ystävät, kyllä sen takia kannattaa pitää kiinni Jeesuksesta, Jumalan sanasta ja uskosta teränä päivänä, kun me täältä lähdemme. Että se nimi myöskin löytyy sieltä elämän kirjasta silloin, kun ne kirjat avataan. Se on äärettömän suuri asia, niin suuri ja valtava asia, että me ymmärrä tässä maailmanajassa vielä, mikä arvo sillä on, että me pääsemme taivaan ihan uuteen Jeesuksen luokse. Siellä seuraava luku tuo esille sitten, mitä näiden jälkeen tapahtuu, kun viimeinen tuomio on ollut. Siellä tulee uudet taivaat, uudet maat ja uudet Jerusalemit luodaan. Tämä maailman tulelle talletettu, sanoo Pietari. Silloin luodaan kaikki uudeksi. Ei ole mitään uskovilla silloin enää sellaisia asioita, kun me täältä lähdemme, että olisi jotain negatiivista. Ajattele, ei yhtään ainutta negatiivista asiaa löydy, mitä voisi olla. Siksi se on taivas. Siellä ei tarvitse ystävä lääkekaappeja enää. Ei tule pahoja loukkaavia sanoja. Ei ole katkeruutta, ei tule kateutta, vaikka toinen saa kuule sen suuren valtavan palkinnon. Oskarillakin on siinä kuule noita paljon kuule kruunuja. Ei me kadehdita, vaan kaikki huutaa, että halleluja. Siellä ei ole kateuttakaan enää. Ja tiedätkö, on ihanaa, kun kaikki laulaa, niin kuin Arttokin, kun tulee mahtavasti saada laulaa uutta virttä tapetulle kartsalle. Sitten mä tuun Arton kanssa laulaan kuule. Otan kanteleen vielä mukaan. Joo. On ihanaa, kun tällaisetkin ajat koittaa. Kaikki vajaa lakkaa ja täydellisyys alkaa, sanotaan. Ja vielä mitä sanotaan, että me emme edes käsitä, emmekä ymmärrä. Voimme aavistella vasta. Johannes sanoo, että vielä ei käynyt ilmi, mitä meistä tulee, mutta meistä tulee Jumalan pojan kuvan kaltaisia. Me muutumme täältä. Silmän räpäyksessä vajaa lakkaa, täydellisyys alkaa ja saamme uuden kirkastetun ruumiin, jossa ei ole minkäänlaista synnin muotoa enää. On tämä mahtava kirja, kuulkaa lukea tämä ilmestyskirja.
Ajattele, jos ei olisi, niin ei tietäisi yhtään, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Kyllä uskovat saa kuule nostaa päänsä tänäkin päivänä. Jos maailma pimenee, niin tiedätkö sitä enemmän vain, voimme odottaa, koska se kirkkaus ilmestyy Jumalan taivaasta. Pian pasuunat kajahtaa ja täältä lähtee kuule joukko taivaallisiin. Ja joku ihmiset sanoo, että ei hän usko tommosia juttuja. Se on aivan saman tekevä, mitä ihmiset uskoo. Se ei vaikuta Jumalaan mitään. Jumala on kirjoittanut sanassa ja piirtokaan ei katoa tästä. Kaikki tapahtuu, mitä Jumalan sanassa on lupaukset. Ne tapahtuu niin ja aamen. Jumala, joka on luonut taivaat ja maat, jokaisen ihmisenkin, niin ihminen, kun täällä pystyisi jotain sanomaan, mitä Jumala tekee ja mitä ei tee. Aivan niin kuin Hyttysen ininä olisi tuolla suuressa Saharan autiomaassa jonkun ihmisen mielipiteet. Niillä mitään arvoa siinä mielessä. Mutta Jumala tekee niin kuin suvereenisesti haluaa. Ja hän on halunnut niin, että hän antoi ainokaisen poikansa ristin kuolemaan, että kun hänet ylennetään, kuten käärme siellä ylennettiin siellä erämaassa, jotka häneen katsoo, ne jäävät eloon. Jotka ottavat Jeesuksen vastaan, jäävät iankaikkiseen elämään. On se mahtava päivä, ystävä, kuule Jeesuksen omana olla täällä ja tulevaisuudessakin. Vaikka joskus on monia taisteluita ja vaikeuksia, niin ei kannata ajatella, kun joku ajattelee, että taida heittää hanskat tiskiin. Kyllä aika helposti luovutetaan, jos pienien taisteluiden kautta heitetään hanskat tiskiin, kun on kysymys iankaikkisesta elämästä. Onko se taivaassa vai onko se kadotuksessa? Kyllä on kallista pitää kiinni Jumalan sanasta. Ja saada olla kiitollisia siitä, että saadaan yksi niistä, jotka on löytäneet pelastuksen. Ajatelkaa, kuinka paljon tänäkin päivänä ihmisiä maailmassa on matkalla surmapaikalle hoippuen. Ilman pelastusta, ilman toivoa, ilman vapahtajaa. Me olemme saaneet löytää Jeesuksen elämään. On jotain kallisarvoista. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä oot meille tehnyt sinne taivaassa, mitä silmä en nähnyt eikä korva kuullut. Kiitos Jeesus, eräänä päivänä me saamme sitä katsella. Saamme ihmetellen katsella, mitä sinä olet valmistanut niille, jotka Jumalaa rakastavat. Kiitos elävä Jeesus, että ei tarvitse olla siinä viimeisellä tuomiolla, kun me luotamme sinuun ja haluamme seurata Jeesus sinua. Kiitos elävä Jeesus siitä, että me saamme uskoa ja luottaa sinuun ja saamme pitää kiinni tästä elämän sanasta, iankaikkisesta elämän sanasta. Kiitos Jeesus siitä, että olet antanut meidän syntimme anteeksi. Kiitos, että olet verelläsi puhdistanut meidät jokaisen. Kiitos Jeesus, että sovitit meidän syntimme Golgatan ristin puulla ja huusit, se on täytetty. Sinä täytit täysin isän tahdon ja teit sen, mitä varten synnyit tähän maailmaan. Että jokainen, joka uskoo sinuun, hänellä olisi iankaikkinen elämä. Kiitos Jeesus, että me saamme uskoa ja luottaa siihen sovitustyöhön, jonka sinä meidän tähtemme tehnyt. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että vielä meidän läheisiä ja omaisiakin oikein vedät rakkauden köysillä sinne pelastuksen sisälle, että saisimme taivaassa moninkertaisen ilon siitä, kun me näemme omat lapsemme, läheisemme ja sisaremme ja veljemmekin siellä suuressa Karitsan hääjuhlassa. Kiitos Jeesus, yksikään tästä joukosta ei olisi porttien ulkopuolella, vaan saisi astua niistä helmiporteista sisälle Jumalan Karitsan luokse sinne hääjuhlaan, iloita siellä taivaassa, taivaallista iloa koko ikuisuuden Jeesuksen kanssa, ylistetty vapahtaja, kiitos ja kunnia sinulle, aamen. Olkaa siunattu ja Markku varmaan ostaa vielä loppulaulun.